Tänään mä päätin tehdä semmosen videon, koska mulla ei ole mitään tekemistä tuolla sisällä, niin mä tulin tänne parvekkeelle ja päätin tehdä tämän videon. Eli mä kerron nyt vähän, mitä mä oon tehnyt rannalla ja mitä en. Eli eilen me käytiin rannalla, siellä oli kivaa. Ja me oltiin siellä koko päivä. Me tultiin jotain kello 6 mun mielestä tai 7, muista. Ja sen jälkeen me syötiin. Ja sitten me mentiin nukkumaan, koska ei ollut mitään tekemistä, ainakin mä menin nukkumaan. Mut sitten yöllä, kun mä heräsin, mua pelotti vähän sen. Ja sitten niin mä otin puhelimeen ja katsoin vähän YouTube-videoita. Niin sitten mua väsytti ja se pelo meni pois. Ja sit mä nukuin ja ei mitään muuta. Sitten aamuna mä heräsin, mä nukuin aika pitkään. Mä heräsin jotain kello 10 tai 11. Kello 10 tai 11, mä en muista. Mutta niin, ja sit kun mä heräsin, niin me syötiin. Mä söin pizzaa ja yhtä juttua ja join vettä. Tai no, se oli vissyvettä. Se on hyvää. Ja sitten kun me syötiin, niin mä menin mun omaan huoneeseeni. Ja sitten lisää katsoin YouTube-videoita, mutta sitten mulle tuli mieleen, että mä tekisin YouTubeen videoita ja nyt mä teinkin. Niin. Ja täällä sataa vettä. Mutta täällä on silti kuuma. Mutta silti mulla on pitkä hihanen. Mulla on ehkä täällä vielä huomenna. Tai en mä tiedä. Mulla on vielä huomenna. Tai vielä 2 viikkoa täällä, en tiedä. Jotain sinne päin. Niin. Ja niin. Ja mulla olisi pitänyt tänään mennä mun kavereitten kanssa tuonne rannalle kävelemään sinne ja tekee jotain YouTube-videoita mun kaverin kanavalle, mutta kun nyt sataa vettä ja mä en halunnut. Ja niin. Täällä on todella kuuma, mutta siltä mä puen tänne pitkähihasen, koska ei niin kuumaa täällä on nyt. Mutta mä vaan käpäsen hakemaan yhden jutun tuolla, joten ottakaa pieni hetki. Niin se ei ollutkaan siellä, niin mä pidin sit vaan hiukset, koska mua häiritsi se, niin sen takia mä tein aina tolleen. Ja niin. Ja huomenna mä ehkä kuvaan semmoisen videon, että ehkä jos me mennään huomenna rannalle, niin mä kuvaan siellä ehkä, jos mulla on akkua. En mä tiedä, ehkä mulla on. Ja niin. Täällä on ihanaa, kun täällä lentelee lintuja ja tuolla on maatila. Täällä ei ole maatila, kun tuolla on aina lehmiä ja semmosia. Mut siellä haisee, niin mä en mene sinne. Mä teen oikein esitelmävideon ehkä 2 viikon päästä. Jos mulla on aikaa tehdä 2 viikon päästä. Niin. Ja mulla on Twitteri. Ja mä siihen tänään lähetän ehkä semmoisen tehtävän, että jos te haluatte tehdä, niin tehkää. Te saatte nähdä sitten varmaan Twitterissä kaikki, jotka mua seuraa. Niin, ja yksi juttu, että seuratkaa mua Twitterissä. Ja mulla oli Instagram, mutta mä poistin sen, koska kun mä lähetin sinne yhden kuvan, mutta sit se latasi niin paljon. Niin mä tein vaikka mitä, mä sammutin mun puhelimen, mä sitä
tein ihan kaikkea, mitä oli mahdollista, mutta ei tapahtunut mitään, joten mä poistin sen ja sitten mä lataan sen taas, mutta kun nyt täällä on vähän ongelmia niin tän Instagramin kanssa, niin mä ehkä lataan taas Instagramin 2 viikon päästä. Joten joo, eli seuratkaa mua nyt vaan Twitterissä. Ja jos ihmettelette, niin tässä mulla on yksi näppylä. Ja mä en tiedä miksi se tuli siihen, mutta mä en välitä siitä niin paljon. Eli tämmönen tää video oli, jos tykkäsitte niin peukut ylös ja muistakaa tilata mun kanava. Ja kommentoikaa alas, mitä te haluatte nähdä sitten huomenna, että mitä te haluatte, niin kuin, että mä näytän siellä. Eli moikka!